Nyppy lyhyt oikee, vasen nopee. 4. Nyppy jatkuu vasen K. 3. Vasen K sisältä. Nyppy 3. Vähän vasen 3. Huomio. Oikee nopee. Nyppy jatkuu. Nyppy oikee eri 3. Nyppy vähän oikeelle 7. Vasen nopee pysy. Jatkuu. Oikee nopee. Älä piilossa. Lopussa yli. Varo sumppu. 6. Nyppy vasen laita. 4. Oikee K pitkä. 4. Vasen K sisältä yli. 6. Vasen K yli. Varo kirraa hitaaksi. 2. Oikee hidas. 140. Vasen hidas. 6. Vateri miinus 4. Vähän oikee. Jatkuu varo vasen hidas. Pitkä. 5. Oikee nopee sisältä. 8 suoraksi. Vasen K pysy. Jatkuu huomio. Nyt oikee hidas. Pysy. Jatkuu vasen hidas. Pitkä hämää. Nyppy oikealla 140. Ennakkomerkki 100. Huomio risteys oikein nopee. 160. Kylvät 8. Risteys oikein hidas. 7. Nyppy 8. Materi pitkä. 200. Materi pitkä. 120. Oikee K pysy. 180. Vähän oikee 8. Huomio risteys vasen hidas. 120. Oikee eri miinus. 140. Vateri plus pitkä. 130. Vähän vasen täys 200. Vasen helppo. 170. Varo vasen hidas. Vasen hidas. 5. Oikee hidas, älä. 170. Pikku nyppy vasen nopee, pitkä. 4. Vähän oikee, risteys vasen nopee asfaltille. 4. Lyhyt vasen eri soralle. 160. Vähän vasen 150. Oikein helppo sisältä. Nyppy 100. Vaseri miinus sisältä. 210. Nyppy oikealta 260. Hae. Vaseri helppo tarkka sisältä. 220. Nyppy jatkuu vaseri plus 100. Varo risteys vasen nopee jouhee ajaa. 150. Oikein nopee pitkä. 140. Lyhyt vasen täys. 120. Oikein täys miinus. 260. Lyhyt vasen täys miinus. 220. Varo. Vasen tosi hidas. Sillalle 8. Huomio, risteys, oikee taka, ahdas. Roteeri plus, 240. Koivot vasemmalla 150.
oikein eri pitkä sisältä. 160. Roseri plus pitkä. Nyppi täys 290. Toivot vasemmalla 8. Roseri plus. Pitkä. 120. Nyppi täys 250. Hämää. Nyppi jatkuu oikein eri plus. 130. Oikein täys miinus, 120. Lyhyt oikein helppo 100, huomio vaseri miinus, 230. Vähän vasen täys, 200. Vähän vasen täys, 250. Vasen täys miinus, 260. Lyhyt oikein täys, 250. Hyvin limittelle. Varo. Vasen hidas. 5. Vasen hidas. Lyhyt oikein nopee. Jatkuu vasen nopee. 3. Nyppy oikein nopee. 5. Lyhyt oikein eri. 5. Huomio oikein hidas. Älä. 5. Vasen hidas. 8. Risteys oikee taka, 300. Meissä oikeella 6. Lyhyt vasen helppo, 110. Varo oikee hidas. 120. Oikee eri miinus pysy. 5. Vaseri miinus. Lyhyt oikee täys 100. Vasen oikee täys miinus 150. Oikee eri plus pitkä. 200. Ennakkomerkki 100. Huomio. Risteet vasen hidas. Älä. 260. Lopussa ylös. Nyppi vähän oikein 3, vasen nopee. Pysy. Nyppi oikein hidas, pitkä. Vasen K, pitkä. Jatkuu oikein eri miinus, pysy. 100 suoraksi. Lyhyt oikein eri miinus, varo sumppu. Nyppi vasen laita 100, huomio. Vasen nopee, pitkä. 4. Oikein nopee, pitkä. Jatkuu nyppy, hyppää 8. Nyppy vasen laita 110 suoraksi. Vasen oikein eri, 6. Nyppy 8, varo vasen hidas. Vähän oikein 7. Lyhyt oikein eri, 8. Vähän vasen 2, oikein hidas, pitkä. 6. Vasen eri, 6. Vasen nopee kiree sisältä. 100. Vähän vasen 5, lyhyt oikein K, pysy. Jatkuu vasen eri plus pitkä. 8. Pikku nyppö 3, varo oikein, tosi hidas, pitkä. 6. Nyppy lyhyt oikee eri. Nyppy 7. Lyhyt vasen eri sumppu 5. Vasen eri plus 7. Oikee eri miinus sisältä yli heittää. 100. Oikee helppo yli. 110. Vasen eri sisältä lopussa yli. 8. Vasen eri pysy. Oikee eri miinus 5. Huomio, vasen hidas. 4. Oikee hidas. 5.
vähän oikein jatkuu, varovasen hidas maaliin. Jes,